mattiloiden kanssa me kiersimme tuon tutun lenkin. Siis mä olen ollut viimeiseksi 15.11.12 täällä puhujamatkalla, niin he lauloivat tätä laulua joka paikassa sen kierron aikana kahdestaan. Siis Mattilat, Eino ja Rauha. Niin. Ja mä siinä sitten opin sen laulun ja se alkoi soimaan mun sydämessäni, se oli mulle uusi. Ja sitten minä olin tuolla Jämijärvellä puhumassa ja siellä oli kanttori mukana ja minä sanoin sitten, että sano mulle mitkä virheet tässä laulussani on. Missä minä laulan väärin, kun nyt mulla oli nuotit sitten kun saatiin tämä, mulla ei ollut nuottia, saatiin tämä 7-kielinen tai 5-kielinen ja ei siinä ollut kuin yksi sellainen virhe, joka nyt sitten ei enää toistunut. Näistä sanon nyt sen enempää, mutta siellä oli yksi sellainen virhe. Se oli oikeastaan tämä kohta, kun tuhlaajan, tämä kohta oli siinä, missä mä tein sen virheen. Että siksi mä halusin tämän hymnin nyt sitten laulaa teidän kanssanne. Oli kiva tulla tänne, kiitos siitä kutsusta, jonka me saimme. Ja olemme monta kertaa ajatelleet teitä täällä, nyt erityisesti siunas teidän käyntinne siellä Porissa, kun oli hienoa kuulla niitä todistuksia ja lauluja silloin, kun kävitte Sakari Kalliomaan papiksi vihkiäisjuhlassa. Mä huomasin, että te olitte Jumalan voimassa ja voitelussa ja siitä kiitos Jumalalle. Henkilökohtaiset todistukset ovat aina Jumalan suuria tekoja. Hänen kunniakseen meidän uskomme vahvistukseksi. Mun raamattutuntini ei ole niin hyvin jäsennelty kuin teidän pastorinne ja Karin ja varmasti Karin vaimonkin raamattutunnit. Minä otan sinne elämästäni joitakin sellaisia esimerkkejä, mitä on tapahtunut siellä ihmisten keskuudessa. Kun Paavali mainitsee siellä toisessa korintolaiskirjeessä 13. luvussa, jakeissa 3 ja 4, hän sanoo näin, tehän kaipaatte todistusta siitä, että minussa puhuu Kristus. Ja jatkaa, hän ei ole teidän edessänne heikko, vaan näyttää voimansa teidän keskuudessansa. Ja sitten hän jatkaa, hän oli heikko, kun hänet ristiinnaulittiin. Mutta Jumalan voimasta hän elää. Mekin olemme ystävät heikkoja. Miksi? Koska me olemme liitettyjä Kristukseen. Mutta yhdessä hänen kanssaan me elämme hänen voimastansa ja sen me saamme elämässämme tuntea. Niin, Jeesus oli heikko, kun hänet naulittiin ristille Golgatalla. Hänen täytyi tulla heikoksi Jumalan tahdosta, että me saamme hänen voimastaan elää hänen kanssaan. Heikkoina silloinkin, kun ajattelemme, että jaksanko vielä. Minulla on etuoikeus, kun olen samanikäisiä kuin täällä vanhimmat. Voidaan me ajatella, että onko enää minusta mihinkään. Kuuleeko Jumalakaan enää minun rukouksia? Mutta silloinkin, vaikka näin tuntuu, me olemme Kristuksessa ja elämme hänen voimastansa, kuten äsken Raamattu meille kertoi. Ja hän haluaa meitä vahvistaa tänäänkin. Me olemme heikkoja, mutta yhdessä hänen kanssaan elämme hänen voimastaan. 5. Mooseksen kirjassa 33. luku ja 25 sanoo, rautaa ja vaskea olkoon sinun salpasi, niin kuin sinun päiväsi, niin olkoon sinun voimasikin. Nämä ovat niitä sanoja, joilla Jumalan mies Mooses siunasi Israelia ennen kuolemaansa. Rautaa ja vaskea olkoon sinun salpasi, niin kuin on sinun päiväsi, niin on sinun voimasi. Jumalan sana on, ystävät, se on yhtä tuore ja ajankohtainen
niin kuin on sinun jäljellä olevasi päiväsikin. Niin sinun voimasi ja voima riittää tälle päiville ja tuleville päiville Jumalan lupauksen mukaan. Se ei ole toivo. Se ei ole toivo, vaan se on lupaus. Tämä voima on sitä, että me saamme uskovina liitettyinä häneen Jeesukseen. Ja voima tulee Pyhän Hengen voimana, rauhana, joka kannattelee meitä täällä murheen ja pelon laaksossa. Leif Nummela, tämä on vähän eri aihetta, mutta nousi mieleeni ja lainasin Leif Nummelan ajatuksia Uusitie-lehdestä, kun hän kertoo, että kirkollisesti elämme kaikkea muuta kuin herätyksen aikoja. Maallistuminen, teologinen sekavuus, evankeliumistyön voimattomuus ja lähetystyön kasvupuute rampauttavat kristikansaa. Tämä on Suomesta, ei Ruotsissa. Ainoa todellinen haaste näihin haasteisiin ja uskonpuhdistuksen kaltainen todellinen paluu Raamatun Jumalan sanaan. Se on ainoa haaste. Se kääntäisi kirkon kohtalon ja valmistaisi sen kohtaamaan kaiken, mihin EU lopulta ajautuu. Näin Leif Nummela siellä omassa kirjoituksessaan. Karikin on aina joskus käynyt, kun hän on päässyt pitämässä päivähartausta tuolla Ruskakorissa ja itsekin siellä käyn usein. Miksi se on tullut niin tärkeäksi? Ensinnäkin voin sanoa, että mä olen mummujen idoli. Miksi? Koska minä pystyn samaistumaan siihen vanhukseen paremmin, mitä minä olisin pystynyt Sakarin iässä esimerkiksi. On helpompi sisäistää ja puhua siitä, mikä on ikääntyminen ihminen ja miten se ikääntynyt ihminen voi ottaa vastaan Jumalan sanan. Se on enemmän lohdutuksen sanaa kuin herätyssaarnoja. Se on lohdutuksen sanoja, koska lohdutuksen sana parhaimmillaan on mitä parhainta evankeliumia sille vanhukselle, siis minulle myös. Lohdutuksen sana, se ruokkii, se vie pienelle paikalle, kyyneleen silmiin, tulee herkkä olo ja autuas olo olla Jumalan lähellä. Sinä ystävä, joka tunnet väsymystä, ahdistusta ja tuntuu, että jaksanko enää kuunnella ja istua tuntikausia. Miten minun käy, kun ikäännyn ja voimani, muisti ja muut toiminnot heikkenee, samoin terveytemme ja meidän voimamme. Tämä on kaikki ihan totta. Olen rukoillut tänään viimeksi, että juuri sinulle voisin tänään tuoda Jumalan armollisia ajatuksia ja rohkaisua sinun elämääsi. Siellä Ruskakorissa eräs kaunis vanhus oli ulkonaisesti erittäin tyylikäs nainen, mutta rementia oli häneenkin iskenyt. Ja sitten kun hän näki aina minut, saattoi olla, että muidenkin silmissä teki saman liikkeen, mutta nähdessään minut, niin hän pisti kätensä ristiin ja rukoili, levolle lasken luojani, armias ole suojani. Ja sitten kun hän tulee tähän, niin kyyneleet alkaa vuotaa. Jos sieltä en nousisi, taivaaseen ota tykösi. Ja ystävät, se oli niin, sitten hän jatkoi tähänkin vielä, mutta mä en muista. Se oli niin kaunis rukous. Ei ollut enää mitään muuta jäljellä. Kaikki oli otettu muistista pois. Mutta yksi oli, minkä mummu oli opettanut. Levolle lasken luojani. Ja kun minä mietin tätä rukousta, niin se on niin valtava evankeliumi siinä rukouksessa. Että siinähän asianomainen vanhus, kun se menee sinne vuoteelle, se sanoo, levolle, olen tullut nyt luojani. Ja sitten hän pyytää armoa, armias ole mulle. Ja lopuksi, jos mä en nouse tästä enää, niin ota mut sinne taivaaseen. Ja siinä on vielä jatkoa, mutta mä en sitä muista. Ja mä pidin tästä sitten pienen raamattutunnin, kun ne toiset siellä vähän napisi, kun tämähän toistui kymmeniä kertoja tämä rukous. Ja siitähän tuli niin hyvä puhe, että monet hyväksyivät sen jälkeen huomattavasti paremmin tämän rukouksen, minkä tämä vanhus rukoili. No nyt hän on siellä jo kirkkaudessa Isän luona.
Jesaja sanoo luvussa 46:4, teidän vanhuuteenne asti minä olen ollut sama. Vielä kun hiuksenne ovat harmaantuneet, minä teitä kannan. Niin minä olen tehnyt, niin yhä edelleen teen. Minä nostan, kannan ja pelastan. Niin, vielä kun teidän hiuksenne ovat harmaantuneet. Niin tässäkin näette yhden harmaapään edessä. Ette voi toisin väittää. Ja on totta, että jokaisen meidän hiukset, ainakin miehillä, harmaantuu vuosien. Päät kaljuuntuu. Kasvoissamme alkaa näkyä elettyjen vuosien merkit, jotka kertovat vanhenemisesta. Elämän kaaren lähestymisestä päätepisteeseen. Näin Herramme lupaa kuitenkin meitä silloinkin nostaa kantaa ja kaiken kukkuraksi pelastaa meidät. Miten ihana onkaan Jeesukseen uskovan osa. Muistatteko, kun kerroin teille täällä siitä 100 vuoden ikäisestä vanhuksesta, oliko se sen Järvenpään sukua? Oliko täällä sellainen Järvenpää-niminen rakennusurakoitsija? Oliko se Järvinen vai Järvenpää? Ei kukaan muista. Järvisen uskoon kyllä. Järvinen, niin. Joo, Järvinen, joo, rakentaja, joo. Joo, Järvisellä oli sukua tämä vanhus. Se ilmeni täällä. Oli vaimoni kanssa naapurin rouvaa Kankaanpään aluesairaalassa. Ja sinne tuli sairaanhoitaja ja kysyin sitten heiltä, että saisinko mä pitää pienen hartauden. Siellä oli joku 4 naista siinä huoneessa. Hän sanoi, että kyllä sopii. Mutta sitten hän sanoi, että tuolla on sellainen rouva, joka täyttää lokakuussa 100 vuotta. Että kun minä menen, että menisinkö mä hänen vierelleen, että hän kuulee täällä oikealla korvalla, mutta vasemmalla hän ei kuule. Ja niin mä menin sinne ja ajattelin sitten, että miten mä tästä nyt lähden eteenpäin, niin ajattelin, mä otan ensin yhden virren. Ja lauloin tämän virren, että sulla Jeesus paras opettaja, itseni oikein tuntea. Ja kun mä pääsen tähän asti, niin se oli niin kuin haudassa makaava vanhus siellä, täysin vaalea, niin kuin kalkittu, aivan liikkumatta ja hievahtamatta. Niin sen jälkeen hän nousee sieltä ylös ja alkaa ylistää Jumalaa. Ylisti Jumalaa siinä ja laulaa minun kanssani sen virren loppuun. Pyhä henki. Jumala antoi voiman siihen hetkeen ja todisti, niin kuin tässä me sanottiin, että minä kannan teitä harmaantumiseen saakka asti. Ja vaimoni on tuolla perässä, joka todistaa siellä, että ja hänen silmänsä oli niin kuin nuoren neitokaisen silmät ja punaiset posket häneltä. Tällainen Herra meillä on. Ja tämä on sellainen, miksi tämä on sitten mun mielessäni. Se oli niin suuri hetki, että se on täällä vain nyt ja saa olla elämäni loppuun asti. Se oli Jumalan suuri teko. Ja minä uskon, että tässäkin joukossa on vielä sellaisia, jotka saa tehdä ihmeitä vielä vanhuudessa, kun Jumala käyttää ja nostaa vanhuuden. Ei hän noussut vuoteestaan omassa voimassa, vaan Jumala nosti kantoa ja vahvisti pyhän henkensä kautta. Mutta myöskin siellä ne muut naiset saivat nähdä Jumalan suuria tekoja todistukseksi hänen voimastaan ja rakkaudestaan. 1 Pietari 5:11 sanoo, kaiken armon Jumala on Kristuksessa Jeesuksessa kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa. Vähän aikaa kärsittyänne hän itse varustaa, voimistaa, vahvistaa ja lujittaa teidät. Hänen on valta iankaikkisesti. Tämä on 1 Pietari 5. luku 10-11. Voi olla, että on merkinnyt väärinkin, mutta näin muistaisin. Mutta tänään me saamme, kun on näin kirkas päivä, katsoa ylöspäin. Katsoa taivasta kirkkautta kohden.
Saammehan tässä lupauksen, että itse Jeesus Kristus varustaa, voimistaa, vahvistaa ja lujittaa meitä. Erityisesti silloin, kun olemme kärsimyksen, epävarmuuden, jopa pelon tai ahdistusten keskellä. Usein nämä ahdistukset tulevat ulkoa päin. Mä muistan, kun me olemme Alstadin Sakarin luona, hänen syntymäpäivillä, hän täytti 70 vuotta, niin tämä Kirsti, hänen vaimonsa, sanoi jälkeenpäin, että heidän elämänsä on ollut onnellinen elämä. Ja kaikki ne ikävät asiat, ne ovat tulleet ulkoa päin. Hän oli myös pappi. Honkajoella oli baptistiseurakunnassa, ei kun adventisteissa mukaan. Mutta erittäin karismaattinen, raamatullinen pappi, jonka aikana mekin saimme sitten uskoon tulla. Jumalalla on meidän jokaiselle elämälle annettu hänen suunnitelmansa. Jo silloin, kun me synnyimme ja imimme ensimmäisen ravinnon äitimme rinnoista, silloin elämällemme oli jo annettu suunnitelma tätä elämää varten. Kristinusko ei ole tuonut meille vain oppia, joka on hyväksyttävä, vaan myös elämän, joka meidän on elettävä. Jumala ei kutsumistaan kadu, hän kutsui sinutkin palvelemaan häntä. Sinun tehtäväsi on kallisarvoinen, sinun sielusi on vielä kalliimpi Jumalalle kuin sinun tehtäväsi. Vähän aikaa kärsittyään hän itse varustaa, voimistaa ja lujittaa. Jumalan näkökulmasta on vain vähän aikaa, kun me kärsimme, olemme ahdistuneita, epätoivoisia, kunnes huomaamme, että hän varustaa ja vahvistaa ja lujittaa meitä juuri siinä heikkouden tilassa. Silloin kun me koemme, että me olemme heikkoa, voimattomia ja kenties olemme itkummekin itkeneet ja murheet lasten kenen puolesta tahansa, niin huomaamme, kuinka Jumala vahvistaa siinä heikkouden tilassa. Antaa uutta voimaa ja voimistaa meitä, koska tämä meidän erinomaisuutemme, Nummijärvenkin erinomaisuus on muutaman kerran kääntynyt heikkoudeksi. Ja se on ihana hetki. Kun huomaakin, että eihän mun tarvikaan olla semmoinen eikä yrittääkään olla sellainen, niin kuin tuo Sakari. Mä saan olla oma itseni. Näinhän se on. Siis voimistaen meitä, koska oma voimaisuutemme on kääntynyt heikkoudesta ottamaan vastaan Jumalan huolenpitoa. Olen itse huomannut, että juuri toi iän tuoman viisauden myötä on helpompi antaa Jumalan kannettavaksi kaikki tuo, mikä painaa ja mikä on viemässä pois iloa elämästä. Huomaamme monen kohdalla, meistäkin on jo aika kulunut pitkään. Monet meistä olemme kohtuullisen iäkkeitä. Me alamme kaipaamaan, niin kuin äsken sanoin, jo enemmän Jumalan lohdutuksen sanoja. Alamme tuntea omat heikkoutemme ja voimattomuutemme. Enää ei auta herätyksen voimakkaat sanat, vaikka herätys on aina tarpeen. Mitkä oli silloin tarpeen, kun uskoon tulimme ja uskoon tulemisen jälkeen. Tänään saamme lapsen uskossa kasvaa aikuisina elävässä uskossa. Herra on alkanut jo monia meistä riisua kaikesta omasta voimastamme, niin että Kristuksen voima saisi tilaa. Kun Paavali pyysi heikkoutta, että Jumala voisi täyttää hänet, koska se voima on rakkaassa Herrassamme, Jeesuksessa, Kristuksessa. Apostoli toteaakin tämän tuttuakin tutuman kohdan. Minä mieluummin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minuun. Toinen todistus tuolta Kankaanpään sairaalasta. Nämä on jo kauan olleita asioita, mutta tämäkin on minun sydämelläni kuitenkin. Ja me tapasimme sellaista naapuri Hannaa siellä. Muistan, kun kävin häntä katsomassa, niin hän näytti minulle varpaan kynttä, joka oli ihan tulehtunut ja musta. Ja minä sanoin, että kyllä sinun nyt on lähdettävä lääkäriin. Ja ilmeisesti hän siitä kehotuksesta sitten
aika pian menikin sinne, mutta kuitenkin niin ikävästi kävi, että molemmat jalat jouduttiin amputoimaan. Ja kun me mentiin katsomaan vaimon kanssa sitten Hannaa, niin siellä se pieni tyttö, pitkä, oli siinä vuoteessa. Ja mä aloin sitten, ensin rukoilimme siinä vähän ja mä laulan jonkun laulun, kun en minä sillä laula, että mulla on laulun ääni, vaan ihan rakkaudesta laulua, että tämä on nyt taas sitä kehumista. Niin lauluin hänelle yhden laulun ja otan siitä ihan yhden säkeistön. Jään jalkojes juureen, Herra, viivyn itkien edessäsi. Olet luvannut sanassas kerran, itse siunata sydämeni. Tuli kastetta henkeni vuotta, pyydän syttyä tulesta sun. Lupauksisi sydämeni luottaa, Herra, milloinkaan sytytät mun. Ja kun mä katselin tätä vanhusta, niin mä murroin. Minä murroin. En pystynyt laulamaan. Mulle tuli mieleen, että hänellekin oli muisto tämän laulun myötä hänen nuoruuteen, kun hän oli kuorossa laulanut tätä laulua. Ja nyt hän on riisuttuna siinä. Ja Jumalan voima, Jumalan rakkaus ja siunaus oli niin voimakas siinä hetkessä, että mä en ole koskaan kokenut. Varmasti hän oli siinä ylistämässä ja kiittämässä siinäkin hetkessä Jumalaa, mutta nyt hän oli heikko, toisen autettavissa. Mutta mitä hänellä oli? Hänellä oli se sisäinen rauha, mitä tämä maailma ei anna. Ja se on, ystävät, myös meidän osana. Meillä on se rauha, ja jos me olemme rauhattomia, se johtuu vaan meistä itsestämme. Joku pieni asia voi olla tunnustamatta. Joku pieni synti voi olla, joka estää. Tai mun omat ajatukseni. Siksi meitä kehutaan valvomaan ja rukoilemaan, että me saisimme kokea, elää siinä rauhassa, minkä hän on luvannut meille antaa. Jesaja 46:4. Teidän vanhuuteenne asti minä olen sama. Vielä kun hiuksenne ovat harmaantuneet, minä teitä kannan. Niin minä olen tehnyt ja niin yhä edelleen teen. Minä nostan, kannan ja pelastan. Nämä on minulle itselleni semmoisia voiman sanoja. Jesaja 4:6-4. Jumala on ollut koko meidän elämämme ajan sama. Hän on nähnyt meidän elämänkaaren tähän asti. Ja vaikka meidän hiuksenne on harmaantuneet, vaikka muistinne on heikentynyt, rukoukset lyhentyneet, kenties ovat pidentyneetkin, emme enää sillä tavalla kenties ole innokkaita viemään sanaakaan eteenpäin, mutta silti hän on luvannut kantaa meitä elämämme loppuun asti. Ja ystävät, kun me tämän saisimme tuonne sydämeen oikein istutettua, mistä tässä elämässä sittenkin on kysymys? Jumalan lapsina, kyllä me olemme etuoikeutettuja niin suuresta armosta ja rakkaudesta, että hän kantaa meitä loppuun asti. Nämä sanat lausuttiin Israelin Jaakobin heimon tähteillä, kun vähän oli enää Israelin heimoa jäljellä. Valtavia Jumalan lupauksia myös meille, minä nostan, kannan ja pelastan. Meillä Herran omilla Jumala nostaa ja kantaa, mutta hän auttaa myös kaikkia ihmisiä. Hän nostaa kaikkia ihmisiä, mutta pelastuksen hän voi antaa vain Kristukseen uskova. Uskomalla hänen sovitustyöhönsä. Porin Ruskaporissa eräs minuun hyvin syvästi. Kerroin siellä oman poikani kuolemasta, joka kuoli tapaturmaisesti 32-vuotiaana. Kaikki kuuntelivat hartaasti ja samoin tämä mies kuunteli. Kunnes sitten tilaisuus oli päättynyt, niin hän huusi siellä käytävällä eteisössä hyvin lujaa. Miksi hän minun pojastani kertoi?
Miksi hän menee kertoo hänen pojastaan? Häneltä oli kans kuullut poika. Ja hän siellä raivostui oikein. Ja miksi se mies puhuu hänen pojastaan? Ikään kuin semmoisia salaisuuksia. Ilmeisesti tämä mies ei koskaan ollut käynyt tätä poikansa elämää. Niin kuin en minäkään ole ehkä Jukan elämää käynyt täydellisesti läpi. Että se on jäänyt hänelle, hän on yrittänyt sen peittää. Ettei sitä puhuttaisi, ei saa sanoa mitä, ei saa muistella. Ja minä menen aukaisemaan sitten tämän pakan. No, ei siinä mitään. Mä olin hyvin pahoillani siitä ja menin hänen luokseen niin pyytämään anteeksi, mutta hän ei sitäkään niin sitten ollut valmis ottamaan, jos mä kyllä loukkasin häntä. Mutta sitten meni joku aika, niin hän tulee sitten ja istuu sinne ovipieleen. Ei tule lähemmäksi yhtään. Menee toinen kerta taas. Oli tullut 2-3 metriä lähemmäksi. Ja taas on siellä hiljaa eikä puhu mitään. Ja olikohan se 3. vai 4. kerta, niin sitten hän tulee istua minun vierelle. Ja me ollaan kaverit. Ja mä sain häntä siinä siunata. Eikä mene sitten pitkä aika, kun hän kuoli. Ja nämä vanhukset sanoi siellä, että hänessä tapahtui ihan selvä muutos. Mutta se täytyy lähteä tällaisen loukkauksen kautta. Ja varmasti hän sai siinä sen, en tiedä sitten mitä hän sai. Nämä on semmoisia spekulointia, että ei kannata Jumala yksin tietää. Mutta kumminkin tämä oli pääpiirteittäin tämä asian kulku. Mutta ystävät, meilläkin on niitä kiusauksia ja nämä epäuskon kiusaukset, jotka meitä vaivaavat aika ajoin. Vaikka hetki sitten olemme ihmetelleet Jumalan johdatusta, olemme saataneet niin kuin helluntalaiset huurahtaa hallelujaa ja luterilainen pistää uun väliin hallelujaa. Ollaan toki onnellisia, mutta ei mene pitkäkään aika, kun olemme jo jälleen epäuskon vallassa. Ystävät, tällaista tämä meidän vaellus on niin kuin se isä huusi siellä, kun hänellä oli mykkäpoika Jeesukselle, että auta minua, minun epäuskoani. Kuinka se nyt meni? Jeesus, auta minun epäuskoani, että uskoisin siihen, että sinä voit hänet parantaa. Hänkin huusi sitä epäuskonsa puolesta. Ja sama se on meillä, että tämä epäusko monta kertaa tahtoo tulla sinne sydämeen. Vaikka niissä ahdistuksissa, koettelemuksissa olemme huomanneet, miten Jumala on antanut. Viime viikolla hän antoi kenties meille sen ihanan johdatuksen, niin tällä viikolla jo kahlaamme epäuskossa. Me olemme tällaisia. Siksi Jumala kehottaa meitä valvomaan aina omaa tilaamme ja pyrkimään ajattelemaan sen asian sillä tavalla, että hän on uskollinen, koska hän on luvannut olla uskollinen joka päivä elämämme loppuun asti. Ja vielä yhä edelleen hän sanoo sinulle ja minulle, minä nostan kannan ja minä pelastan. Vähän aikaa kärsittyään hän itse varustaa, voimistaa ja vahvistaa ja lujittaa teidät. Hänen on valta iankaikkisesti. Tämä aika on kuin rahtonen siitä ajasta, mikä meitä odottaa kerran Isän luona kirkkaudessa. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumissa minulle ja sinulle, meille väsyneille matkamiehille sanat, jotka on kirjoitettu Keskiporin kirkon alttaritaulun yläpuolelle. Tulkaa minun luokseni kaikki työn ja kuormien uuvuttamat. Minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni harteillenne, katsokaa minua. Minä olen sydämeltäni lempeä ja nöydä. Näin teidän sielunne löytää levon. Tämä ei ole aivan näin pitkänä kirjoitettu sinne, mutta kuinka monta kertaa itsekin olen lukenut ja ajatellut noita sanoja, mitenkä Herramme haluaa meitä rauhoittaa, antaa lepoa, katsokaa minua, minä olen sydämeltäni lempeä ja nöyrä. Ja kun me katsomme Jeesukseen, hän rauhoittaa, hän antaa levon. Minun rauhani minä annan teille, en minä anna niin kuin maailma antaa. Minun rauhani minä annan. Ja lopuksi Johannes 1.12. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan,
Hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi kaikille, jotka uskovat häneen. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä. Isä, sinä, joka meidät jokaisen parhaiten tunnet. Sinä voit meitä jokaista auttaa juuri niissä asioissa ja siinä tilanteessa, missä kukin on joko ahdistunut, pelokas tai levoton. Kiitos Isä tästä kodista, minne olemme saaneet tulla. Kiitos jokainen toisistamme. Kiitos, että me olemme sisaria ja veljiä Jeesuksessa Kristuksessa. Kaikki on sinun suurta hyvyyttäsi, rakkauttasi ja armoasi. Ja saamme oikein ihmetellä, Herra, miten sinä olet elämässämme meitä johdattanut. Ja antanut meille voimaa silloinkin, kun tuntuu, että kaikki kaatuu meidän päällemme. Jaksammeko enää? Siunaa tätä kotia ja tätä Ruotsin kansanlähetyksen toimintaa. Siunaa Sakke ja Kari ja Isä tässä vaativassa tehtävässä ja hallitusta. Että he jaksaisivat edelleen uskoa siihen, että ihmiset kaipaavat sinua ja että viestiä on vietävä nyt jos koskaan, että jokainen saisi tulla tuntemaan sinut, vapahtaja. Jää siunaamaan tämä loppuiltapäiväkin Jeesuksen nimeen. Amen.